Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon pariin. Nyt on 16. elokuuta, kun mä kuvaan tätä videoa, ja nyt kun mä kuvaan tätä, niin pari päivää sitten UEFA julkisti UEFAn vuoden jalkapalloilija, niin kuin mies pelaaja, ehdokkaat. Niitä on kolme. Ehdokkaina on Virgil van Dijk, Cristiano Ronaldo ja Lionel Messi. Tänään puhutaan koko höskästä. Ei niinkään tosta just UEFA-miesten niinku parhaasta niinku pelaajasta, koska UEFA nämä palkinnot ei ollut ikinä ehkä se main juttu jalkapallossa, vaan tärkeimpiä on FIFAn vuoden pelaaja ja toi Ballon d'Or. Ne on niinku ne tärkeimmät, ja tänään puhutaan juurikin niistä, eli kuka tulee voittamaan Ballon d'Orin kautta FIFAn vuoden pelaajan 2019 palkinnon, tai siis ne on nykyään erilliset noi niin kuin Ballon d'Or ja FIFA vuoden pelaaja. Mut mitä veikkaatte, kuka tulee voittamaan? Yleisesti ne niin kuin voittaa sama henkilö, koska yleisesti ne rankataan niin kuin aika samalla tavalla periaatteella noi kilpailut. Joten yleensä jos vaikka Rolle voittaa Ballon d'Orin, hän myös todennäköisesti voittaa UEFAn tai FIFAn vuoden pelaajan palkinnon. Äsken mä sanoin ehdokkaat. Tänään me käydään noiden kolmen ehdokkaan lisäksi myös muitakin ehdokkaita läpi, että ketä voisi olla potentiaalinen tämän vuoden Ballon d'Or-voittaja. Ja tänään keskustellaan kaikista tosta ja kenen mä uskon voittavan. Ennen kuin mennään itse videon pariin, muistakaa tilata VSP-filmit, muistakaa tilata mun oma kanava, tilauksia vaan tulemaan, mä tuun siitä hyvälle mielelle, ja se motivoi mua tekemään jälleen taas uusia videoita. Muistakaa tykätä myöskin tästä, muistakaa kommentoida, että kuka tulee voittamaan Ballon d'Orin, ja muistakaa pitää hauska päivä, koska tästä lähtee teidän päivän aloitus, nimittäin Tanden video. Eli, okei, toi oli vähän oudosti sanottu kaikki, ihan sama, annetaan se nolla. Mulla on nyt legendaarinen fihko mukana, täällä on kaiken näköisiä muistiinpanoja, ja vaikka mitä. Me voitais aloittaa tää video sillä, että me käytäis sekä Van Dijk läpi, sit Rolle, sit Messi. Et tavallaan käydä niitten viime kautta läpi, ja et millä perusteella kukin näistä pelaajista vois tän parhaan pelaajan palkinnon voittaa. Eli ensimmäisenä Virgil van Dijk. Vielä tähän alkuun voin sanoa pienenä semmosena ilmoituksena, että UEFAn vuoden miespelaaja julkistetaan Mestariliigan lohkoarvontojen yhteydessä 20.9. elokuuta. Mä en tiedä, koska tää video tulee, mutta luultavasti siihen ei enää ole pitkä aikaa, kun tää UEFA-vuoden niin kuin pelaajapalkinto julkistetaan. Mut siis, Virgil van Dijk, Liverpoolin toppari. Pelaaja, joka ei päästänyt viime kaudella yhtäkään pelaajaa lävitseen. Tai kukaan pelaaja ei mennyt hänestä ohi. Nyt tää tilanteeseen on tullut jo muutos, nimittäin vaan Gabriel Jesus meni Manchester City ja Liverpoolin välisessä ottelussa meni Van Dijkin ohi, ja sitä kautta toi Van Dijkin striikki tavallaan ohittamattomista pelaajista katkes. Mut siis joka tapauksessa viime kausi Van Dijkilla aivan älyttömän upea. Mä sanoisin, että Van Dijk on ehkä suurin suosikki Ballon d'Orin voittajaksi, koska come on, hei, Van Dijk voitti. Mitä Van Dijk voitti? Van Dijk voitti Mestarien liigan, ja Van Dijk oli ehkä merkittävin hahmo Liverpoolin niin kuin, tavallaan peräsimessä, että minkä takia Liverpool voitti. Myöskin muita merkittäviä hahmoja oli todellakin tossa tiimissä mukana, ja niitäkin tässä videossa todellakin käydään läpi. Mut siis Van Dijk voitti Mestarien liigan, oli aivan käsittämättömän niin kuin upea. Siis mä en tiedä, miten mä voisin tarpeeksi ylistää Van Dijkia siinä, kuinka tavallaan mahtava puolustaja hän on. Mä en keksi sanoja silleen. Ehkä mä voisin sanoa semmosen, että jos jonain vuonna puolustajan pitäisi voittaa Ballon d'Or, niin se olisi nyt. Nyt tai ei koskaan. Viimeksi, kun toppari on voittanut Ballon d'Orin, siitä on nyt sit 13 vuotta aikaa. Vuonna 2006 Fabio Cannavaro, tämä italialainen jalkapallotoppari, voitti Ballon d'Orin. Ja sen jälkeen voittajina oli 2007 oli Kaka. Ja siitä saakka vuoteen 2018 joko Messi tai Rolle voitti Ballon d'Orin, kunnes sitten 2018 vuonna Luka Modric voitti sen. Ja tästä Modricin valinnasta maailman parhaaksi viime vuonna voidaan olla montaa mieltä. Mä oon sitä mieltä, että ei, mun mielestä olisi kuulunut olla ehkä paras. Ehkä Rolle
sanoisin ehkä jopa Messin, olisin molemmat laittanut Modricin yli. Vaikka Modricilta oli mahtavat MM-kisat, niin mä en ehkä ihan näe, että se oli riittävän hyvät kuitenkaan voittamaan 2018 vuoden Ballon d'Oria. Mutta nyt on 2019 ja nyt Van Dijkilla. Eli taas jollain muulla kuin Messillä ja Ronaldolla on erittäin hyvä mahdollisuus voittaa toi Ballon d'Or. Ja Van Dijk on mun mielestä ollut nyt vakuuttavampi kuin Modric vuonna 2018. Ja mä ehkä liputtaisin Van Dijkin Ballon d'Orin voittamista mä ehkä liputan sitä kantaa, koska hei, mahtava kausi viime kaudella, aivan mahtava toppari. Käytännössä virheetön kausi, sanoisiko näin. Paitsi, että Liverpool oli toinen valioliigassa, se on yksi jutuista, mikä voi ehkä vähän heikentää. Mutta sitä en ehkä laittaisi Van Dijkin piikkiin, en missään nimessä. Toinen ehdokas, Cristiano Ronaldo. Mä sanoisin Rollelle heti suoraan, että mä uskon, että Rolle tulee olemaan tänä vuonna kolmas. Kuka tulee olemaan toisena, se selviää kohta. Mut siis Rolle mä uskon, että se tulee olemaan kolmas. Kausi oli viime vuonna ehkä... jos mä sanon sitä pettymykseksi, älkää suuttuko. Pettymyksellä mä tarkoitan sitä, että Rolle ei voittanut Mestareliigaa, mikä on aika tuttua Rollelta jo viime vuosina, että mitä, sitä ennen 3 vuotta putkeen ja sit Juve, ja nyt ei onnistunut. Ja se oli ehkä vähän outo tappio Ajaxille, että kuitenkin niin kuin Juventuksella oli todella hyvät saumat mennä Ajaxista jatkoon, mutta sit Ajax vaan herranjestas pelasi aivan upeata peliä, ja meni Mestareliigassa sitten Juventuksen yli, ja voitti, ja oli yksinkertaisesti parempi, eikä Rolle pystynyt, Rolle ei saanut sitä omaa joukkuetta niin kammettua siitä kaivosta ylös. Et se heikentää Rollen statusta viime vuodelta, mutta Rolle voitti kuitenkin Serie A:n eli Italian liigan, mikä on erittäin niin kuin merkittävä tässä jutussa, mutta toisaalta Serie A Juventukselle se ei ole mikään kauhean big deal enää viime vuosien niin kuin mukaan, koska Juventus käytännössä aina sen voittaa, joten sekä ei ehkä ihan riitä Rollen Ballon d'Or-voittoa, että voittaa Juventuksen kanssa Serie A:n. Kaiken lisäksi Rolle on kuitenkin totta, että Rolle on niin kuin tuttu maalintekijä, mutta Rolle ei voittanut viime kaudella Serie A:n maalipörssiä, vaan oli toinen. Rolle oli kyllä henkilökohtaisesti Juventuksen eniten maaleja tekevä niin kuin henkilö, mutta kuitenkaan Serie A:ssa ei onnistunut sitä maalipörssiä voittamaan. Yksi juttu, mikä liputtaisi vahvasti Rolleen Ballon d'Or-voittamisen kannalta, on se, että Rolle voitti Portugalin kanssa kesällä Nations Leaguein. Tai niin kuin sitä käytiin läpi vuoden ja nyt sitten niin kuin kesäkuun alussa pelattiin finaali. Ja voitti Nations Leaguein, eli Nations League'n. Mä nyt sanoin sen kahdella tavalla, en edes tiedä miksi. Mut voitti sen ja tavallaan niin kuin johti Portugalin voittoon. Ja se on sitten taas yksi näistä asioista, mikä liputtaisi Ronaldon tavallaan voittoa Ballon d'Orissa. Että on vähän silleen, että Ronaldo epäonnistui ehkä tai ei se epäonnistunut, mutta ei ollut niin hyvä kuin olisi voinut olla. Ei ollut ehkä ihan totuttua Rolleen, vaikka Rolle sitten Mestariliigan pudotuspeleissä oli kova, muun muassa Atletico Madridia vastaan. Joka tapauksessa kautena ehkä paras Rollelta, joten siksi mä sanoisin, että vaikka Nations League tuli nyt voitettua, Rolle ei ole vahvin ehdokas voittamaan ton Ballon d'Orin. Sitten meidän kolmas erittäin vahva ehdokas on Lionel Messi, jonka mä asettaisin tässä kilpailussa toiseksi. Minkä takia toiseksi? Oli ihan puhtaasti se, joo, Messi voitti totta kai siis Barsan kallaliikan. Sekin on aika totuttu FC Barcelonalle. Hei, oottakaa, mä sanon muuten yhden asian Ronaldosta vielä. Eli Ronaldo teki Serie A:ssa 31 matsin 21 maalia, 8 syöttöä, Mestariliigassa 9 ottelun 6 maalia, 2 syöttöä ja sen lisäksi Superkopassa 1 maalin yhdessä pelissä, joten 43 peliä, 28 maalia, 10 syöttöä, tossa on Ronaldon statsit. Eli ei niin hyvät kuin edeltävinä kausina, mutta silti loistavat statsit muuten, mutta Ronaldon meriteillä ei mitkään parhaat. Sit hypätään Messiin. Niin, mitä mä olin Messistä sanomassa? La Ligan voitti, se on totuttua Barsalle. Mikä ei ole totuttua on se, että Barsa hävisi Copa del Reyn finaalissa Valencialle. Se oli aika häpeällinen häviö. Barsalla oli kaikki kortit voittaa se kamppailu, mutta sit hävittiin ja se oli vähän nihkeetä. Ja mikä nihkein juttu tosta Messin kaudesta on ehdottomasti se, että Barça hävisi välierissä Liverpoolille. Tämän piti olla se kausi, kun Barçan mestariliigan pystin tuo jälleen kotiin. Mutta Liverpoolille hävittiin, voitettiin eka osaottelu.
mitä se oli, 3-0, joo, ja hävittiin toinen 4-0, se on niinku, mä en tuu ikinä pääsee siitä yli. Mut mä en mitenkään sanoisi sitä pelkästään Messin viaksi toista peliä. Messi teki siinä kuitenkin varsinkin syöttöjä erittäin hyviä siinä toisessa osaottelussa. Pisti suorasin monen kertaan läpi. Joo, Messillä oli paikkoja myös itse tehdä maali, mutta ei tehnyt. Aina ei voi onnistua, ja Messiltä sitten taas eka peli Liverpoolia vastaan oli aivan käsittämättömän loistava. Muun muassa vapari, aivan mahtava. Et Messi pelasi tärkeissä otteluissa hyvin, ja joitakin loistavia pelejä, mutta sitten Barsan joukkueena olisi pitänyt ehdottomasti tukea enemmän niin kuin Messiä, ja Barsan olisi pitänyt joukkueena pelata paremmin, ja se on syy, minkä takia Barsa ei päässyt Liverpoolista jatkoon. Ja Barsa ei päässyt finaaliin, ja se on Barsalle ja Messille aina pettymys. Tää heikentää Messin imakoa voittaa, koska Messi oli henkilökohtaisella tasolla aivan mahtava viime kaudella. Mä voin sanoa statsit, mitä? 50 peliä, 51 maalia, 22 syöttöä. Voitti kultaisen kengän, eli teki La Ligassa 34 pelin 36 matsia. Ja Champions Leaguean maalipörssin, eiks voittanut sen kanssa? Joo, 10 pelin 12 maalia ja 3 syöttöä. Copa del Reyssä teki 5 pelin 3 maalia. Ja et niinku maalintekijänä ja syöttäjänä Messi oli viime kaudella aivan ylivertainen. Aivan ylivertainen. Ja tää on niinku yksi, mikä liputtaa Messin voiton puolesta. Taas yksi juttu, mikä sit taas ei liputa, on se, että Messi pelasi Copa Amerikassa aika vaisusti, pakko sanoa Argentiinankaan. Ja lopulta sitten pudottiin välierässä Brasilialle, ja pronssiottelu meni miten meni. Messi sai punaisen ja that's it. Mut siis on juttuja, mitkä liputtaa Messin. Henkilökohtaisella tasolla Messi oli ehkä viime vuonna niinku paras, mut sit joukkueenkaan ei ollut niinku mikään ihan menestysvuosi. Totta kai La Liga on aina hieno juttu, ja sitä pitäisi enemmän ehkä arvostaa. Mutta mä sanoisin, että Messi olisi toinen, Van Dijk olisi ensimmäinen ja Ronaldo sitten kolmonen. Muita pelaajia, joilla on mahdollisuuksia voittaa, on Mohamed Salah. Mitä? Voitti UCL:n, voitti Valioliigan maalipörssin jaetulla Sadio Manenkaa ja se Aubameyangkaa. Joo, ja joo, siinä on yksi. Yksi, mikä heikentää Salahin imakoa, on se, että hävisi sitten taas Afrikan mestaruuskilpailuissa jo puoliväliin erissä, niin kuin Egyptimkaa, joten ei mennyt siellä kauhean hyvin. Sitten Sadio Mane voitti UCL:n, voitti, niin kuin äsken sanottiin, maalipörssin just Salahin ja Aubameyanginkaan jaetulla 22 maalilla. Ja taas yksi, mikä heikentää Mane, on se, että Senegal, missä siis Mane pelaa, hävis Afrikan mestaruuskilpailujen finaalissa Algerialle. Et Mane ei onnistunut voittamaan tavallaan oman maajoukkueensakaan lopulta mitään muuta kuin hopeeta. Sitten muita ehdokkoita, joita voisi tähän vielä mukaan listata, on Raheem Sterling, Eden Hazard ja Kylian Mbappé. Ja tässä Van Dijk, Messi, Rolle, Salah, Mane ja Raheem Sterling, Eden Hazard ja Kylian Mbappé. Siinä olisi erittäin vahvoja ehdokkaita, ja mukaan kannattaa vielä lisätä ehdottomasti Liverpoolin maalivahti Alisson Becker, joka voitti Valioliigan tai toi Golden Glovin, eli päästi tai oli teki tai noita mikä se on? Eniten nollapelejä. Mun mielestä se on se, joo. Ja voitti, siis toi Alissonissa, Alisson Becker, eli siis Liverpoolin maalivahti, niin siinä voisi periaatteessa sen voittoa Ballon d'Orissa liputtaa se, että se voitti Liverpoolinkaan mestariliigan, oli Valioliigas Liverpoolinkaan toinen, ja Copa Amerikassa voitti vielä Brasiliankaan kultaa. Et jos joku maalivahti voittaisi nyt tältä vuodelta, niin se olisi ehdottomasti Alisson Becker. Nyt me ollaan käyty kaikki ehdokkaat. Van Dijk, Messi, Ronaldo, Becker, tai siis Alisson Becker, Mohamed Salah, Sadio Mane, mitä meillä vielä täällä oli, Raheem Sterling, Eden Hazard ja Kylian Mbappé. Mä en noita Raheem Sterling ja Eden Hazard ja Kylian Mbappé käy tässä videossa sen enempää läpi, koska mä en usko, että niillä on kuitenkaan realistisia saumia voittaa tältä vuodelta Ballon d'Oria. Ehkä tulevina vuosina, mutta vielä ei ehkä ihan tarpeeksi vahvoja voittamaan kisaa. Siellä on edelleen Messit ja Ronaldot aika niin kuin tavallaan korkealla tuolla asteikossa. Mutta silti mä uskon, että tänä vuonna Van Dijk vie sen korkeimman pystin ja voittaa Ballon d'Orin ja FIFAn vuoden pelaajan palkinnon. Analyysit käyty,
video tehty. Nyt on teidän aika kertoa omat mielipiteet näistä kaikista ehdokkaista. Ootteko te sitä mieltä, että joku näistä, jota mä kerroin, voittaa? Todennäköisesti kyllä, joku näistä voittaa. Ootteko te sitä mieltä, että Van Dijk, Messi, Rolle, joku näistä kolmesta vai joku noista muista, mitä mä tällä videolla selitin? Kuka voittaa? Jos äänestätte Van Dijkia, niin pistäkää vaikka peukku. Jos äänestätte Messiä, pistäkää niin joku emoji, joku hymiönaama oikein. Jos äänestätte Rollea, pistäkää tuli-emoji. Joo, siinä on nyt niinku säännöt. Nyt mä toivon, että piditte. Jos piditte, muistakaa tykätä, muistakaa tilata, kommentoikaa ja pitäkää erittäin mahtava päivä. Se on mun puolestaan moro.